Valikin joku suoneni ohi. Jos kaikki, mä oon Backpäin ja jatkois vähän Press X to not die. Me jotain puhuttiin lockpikeistä viimeksi, täällä on Unnow. Jees, ja miksi sä tiedät, miten lockpikataan? Kerro minulle. Onko sä murtautunut mun luokse vai? Kerro vähän, tyty, jos sä oot kertoa tän jätkä tyttöystävä, niin oh-oh. Oh my god, ER! Nää näppäimet on niin oudot! Hihihi, come on, off! Pum, lyö sitä päähän. Miksi otat siltä paidan pois? F! Noin, ja sitten, mikä idea tossa oli? Hells yeah. Let's finish this. What? Sis? What? Oh no! Se oli just laittamassa sen byjää. Mikä toi harja on? Bum, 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 bum. Careful, son. You might hurt someone with that. Joo, älä ota mun asetta. Miksi otit mun ase? Minä painoin X:ää, okei. Eli me ollaan kolme selviytyjää. Kerro! Mitä te olette tehnyt täällä laboratoriossa? Eli kuka sinä olet, mitä on meneillään ja tykkäätkö suklaasta? Me ei nyt flirtitä! Kysytään, mitä on tapahtunut, mitä on meneillään. The military has been working on a drug that requires tietenkin. Armeija on säätänyt jotain huumeita, jotka säätelee aivoja. Dodge an attack, press X. Stab someone with a sword, press A. What? Skip the years of training it would normally take to develop such skills to an expert level. Miten ne voi painaa ilman näppäimistöä? Niin kuin, ne pitää painaa niin kuin nappeja, ne niin kuin tekee väistöjä ja lyöntejä. What? Ja military on niin kuin säädön meidän aivoja. Elämä on kirjaimesti videopeliä nyt. Wow, tää on todella meta. En osaa seittää sanaa meta, mutta pelaajat tietää. Oikeesti, toiko on tarina? So stupid! Eli, elämä on peliä nyt. Okei. Mä otan vaikka tää militarijuttu. Oh my god, nää sun vastaukset on se, nyt vastaa! Ärsyttävää, kun kysyy jolta, että jotain asiaa, se vastaa se, joo, okei, okay, joo, vähän se, mä haluan pitkän vastauksen, minkä takia Kristiina tietää kunfua. Yeah. Mille, In fact, most people it drives mad. We found that so-called gamers could handle the rewiring. Eli pelaajat, gamerit selviävät tästä. Eli kaikki, jotka ei ole pelaajaa, niin pelalalalala sekoaa. Angry Birds. Voi hei. Siinä se tuli. Kuka olet? Te vapautitte tän huumeen meidän kylään. Onks sä hullu? Onks tää meidän towni niinku te joku testialue? Ja te niinku käytitte tätä luodakseen tän zombie-apokalypse. Ja sitten taas toi tykkääkö suklaasta? Se ei tykkää suklaasta. No niin, kysytään tätä. I didn't do it. No kuka sen teki? Aha. I don't know if something went wrong or if someone intended for this to happen. All I can do is try to help. No yritä here. Auttaa, anna mulle jotain. Mitä mä teen sun avaimilla? Tuletko sä meidän mukaan? Are you coming with us? Niin, tuletko mukaan? I don't seek escape. I only seek atonement. Here, take a weapon. Kunnon tuota labra maailman pelastaa. Mä saan valita. Joka mä otan ton ilmapallomiekan, moottorisahan tai baseball. Toi moottorisaha näyttää siltä, että se jumittuu, joten otetaan baseball. Mä otan tämän! Kyllä vain. Kiitos. Saanko mä lyödä sua? Hei hei, sinä hymyilet koko ajan kun puhut, mua häiritsee se. Noin, mun pitää varmaan taas painaa jotain. Pian tulee taas joku painamiskohtaus, lyödään vaikka vetoa. Minä tiedän sen, minä tunnen sen nahoissani.
Oi ei, kun saattaa olla mikä tahansa nappi, tämä on kauheaa. Not nahahahis, mä inhoon klooneja. Hello, heittääksä mua niille? Oi! Noin. A clown? Why does it have to be a clown? Niinpä. Hieno toi ääni. Tytink, tytink. Oh, left mouse. Oh, mä painoin oikeaa. Left mouse, okei. Okay. Ja nyt mennään taas niillä hiiren näppäimillä R-llä. Pum! Voitko kuolla pelekuu? Noi, eli R-kuu, mitä muuta. Ei, mä painoin väärää nappia! Guu! No, otin sekavia. Nyt tulee varmaan guu! Kärretti! Voitko pelle kuolla? Tai joku left! Mä painoin väärää nappia. Me hävittiin nähtävästi kirjaimesti taas. Guu! Mä painoin äsken väärää nappia. Nouse ylös, siepä! Mihin sä laitat sen pesäpallomailan? Come on! R, mä painoin kuuta. Oh, mä en tiedä mitä tosta tapahtuu. R! Pum! Kuole jo, pelle! Voi bossitappelu sentään. Tietenkin. Oh. Ei, mä painoin! Ai! Autsi! Mä painoin vain jos kuuta ja eetä. Ei ku joo, kuuta ja R. Me kuoltiin meidän jalka... Ai, kruutsahti väärinpäin. No niin! Nyt me... No voitko nainen tehdä jotain? No varmaan. Se on... Oh my god, tosiaan. Farmville player. Voi hei. En voi. Where did you get this? Eli mun pitää heittää toi tohon pelleen. Heitä se. Heitä se. Miten toi niinku auttaa? No. Need not good! Jää, se kuristaa meitä. Potkasi sitä munille tai jotain. Pum! Pääränappi taas. Mä tykkään nyt tosi paljon hiplailla näiden tää pellen naamaa. Kuole! Pum! Potkasi sitä tai jotain. Taas väärä! Oh my god! Mä en tiedä mikä mulla on, kun mä painan koko ajan väärä nappia. Mä kuristun aivan pian, jos mä painan sitä. No niin, mä painan oikeita. Nyt mä painoin oikeaa! Jee! Vihdoin ja viimein. Oh my god! Please! Nyt finissa saan se. Ota se pesäpallomailla. Kyllä, bye bye! Anna palaa! Tää näyttää raalta. Please, lopeta sen lyöminen. Kiitos, että näytä sitä, koska mä en olisi halunnut nähdä. Vaikka sen oikeasti hakkaa sen päätä, niin silti mä en olisi halunnut nähdä. Ihanaa ketsuppia. Lopeta sen lyöminen jo, se on pelle, mutta sitä ei tarvitse hakata noin paljon. Se kuoli jo. Kuoli. Miksi teidän pitää näyttää tommoset asiat? Disgusting. No juu, älä... Mitä? Miksi sä heitit aseen pois? No niin, on! Jep. Come on, let's go. No niin, mennään jo, ajetaan pois täältä, run run! Mikä toi oli? Siis eikö sen aina osaa itse avata ovea, vai onko tää semmonen, että se aukee se lukko vasta kun sä avaat sen sisältä? Mua epäilyttää toi nainen, se on varmaan paha tai jotain. Epäilyttää semisti. Miten jos me päästään tosta etään läpi? Kuka sen avaa? Ehkä ei. Kuka sen avaa? Okei. Okay. No mehän selitettiin se tavallaan. Guu, mä painoin väärä nappia. Rippa Riino pyöräilijä! I'm so sorry!
Tuiko se meidän ikkunan läpi? Oh god. Kyllä vain, minä taas. Sorry. Minun refleksini eivät ole noin nopeat painamaan näitä nappeja. Ripperino pepperoni, se pyörämies. Oi luoi. Miksi me sammutettiin auto? Miss me ollaan? Mihin me mentiin sisälle? Please, kertokaa mulle. Miss me ollaan? Näyttäkää jotain. Oi, me juodaan. Nom, nom. We made it out of the city. Ai mekö nyt pelastuttiin? Safe. Hyvää juttu, meillä on vaahtokarkki kaakaota. Bleh. Can't believe you died Bleh. Six times. Jeez. I only would have died like three. Ne pelaa jotain tuolla. Try easy difficulty next time. Älä dissaa sitä naista. Nyt se saa antaa meidän varmaan. Isn't there somewhere else you could be? Well, I would, if you hadn't, you know, run over me with your car. Oi, raukka. Juo nyt sitä kaakauta. Hitting me with your car kind of cancels that out. No, sorry, et mä tein niin. Se oli vahinko. And you really tried to watch your girlfriend shower? En. You big pervert. En yrittänyt kattoa. Tai ehkä yritin. Koska siinä luki, että sitä pitää painaa. Ja minua ei voi syyttää siitä. En mä itse halunnut katsoa, vaan tämä mies halusi katsoa, koska... Mut joo, whatever. Tässä oli tämä Press X to not die. Kokonaan pelata, toi ihan hauska kokemus. Noi näppäimet tosi noin vähän niinku hämärät. Noi niinku kirjaimellisesti ympäri ämpäri näppäimistä. Yhtäkkiä hiiri tuli mukaan vähän silleen, että... eikö niitä yhtään sekavempia näppäimiä voi olla, mutta kun siinä niinku te monta kertaa näitä tapahtui semmonen reaktio, että mä niinku olin se, nyt pitää tehdä jotain, mä katson näppäimistä, on silleen, mitä mun pitää painaa, onko se kaksi nappia, sit mä painan väärin ja sit mä depaan tai jotain muuta vastaavaa, mutta mä tykkäsin tästä peistä, tää oli erilainen, todellakin erilainen, ja tää oli todella cool, kun tässä oli oikeita ihmisiä, tää on semmonen omaa lisäkettä toi tähän. Mut joo, mä toivon myös, että tekin tykkäsit tästä. Muistakaa painaa sitä mätimätimätiin. Ja sitä tuus kanavalla, muistakaa painaa tilausnappulaa. Ja me nähdään taas ensi videolla episodilla. Moikka! Yeah.